Terve, terve. Hei. Ravintolan naapuri haluaa ylpeänä luovuttaa 4350 € sekin uimahyppytornin rakentamista varten. Tämä on kokonaisuudessa kerätty huutokauppatuotoilla ja mukana on myös muutkin yrittäjät tavaroiden lahjoittajia. Kiitoksia Anssi ja ravintolan naapuri Rautalammin kunnan puolesta. Uskon, että tämä on hyvä pesämuna sille, että saadaan tuo hyppytorni rakennettua, joka oli ideassa. Kiitoksia. Kiitos. Moi Rautalampi. Meillä oli viime viikolla hieno huutokauppa. Saatiin taas paljon tehtyä hyvän asian puolesta. Ja ihan kohtuu hyvä lahjoitussummakin saatiin aikaan. Kiitos teille kaikille, jotka olitte siinä mukana. Mutta nyt katse kohti uutta. Mitäpä te olisitte siitä mieltä, jos otamme Akin mukaan ensi kesänä järjestämme uuden huutokaupan? Kerro sinä meille, mitä täältä Rautalammilta uupuu? Missä haluaisit, että olisimme mukana? Mihin keräisimme seuraavat varat? Koska nyt sinulla on mahdollisuus vaikuttaa asiaan. Olisiko se ehkä urheilukenttä? Tarvitsisiko ehkä koulu jotain? Ehkä se olisi päiväkoti. Kerro se meille, mikä, sillä nyt sinulla on mahdollisuus vaikuttaa.